No nyt tää olisi tuulenkaatojen ja lumikuorman kaatamien puitten suhteen operaatio semmonen, että pitäisi tämmöisellä aika tiukalla yhdistelmällä lähteä niitä keräilemään pois. Toi on muutama vuosi sitten, mä tein mönkijän perään tämmösen yleiskärrin. Ja ajattelin nyt kokeilla sitä ton reaktorin kanssa, että mitenkä sillä onnistuu. Onneksi niitä nyt ei kovin paljon ole, niitä puita tuolta, mitä pitää keräillä. Renkaisiin pitää saada ekana ilmaa. Kompurassa oli jotain vikaa pikkukompurilla. Laitteli ilmaa pari paaria tuonne renkaaseen. Isompi kompura ei olekaan nyt kotona, niin piti sillä vääntää. Onneksi vilkasin tuossa tankkiin ennen kuin lähden tuonne mettään ajamaan. Sehän on, ei varmaan sinne näe, mutta hyvinkin pitkälti melkein kuiva. Se on käytäväkin tankkiajelulla tässä ensin. Mut kärri tuntuu tulevan ihan kivasti tuossa perässä. Mä mietin sitä, että miten se mahtaa tulla raiteella, kun mulla on tuo vetokuula tuossa trukkipiikkien toisessa piikissäkin. Mä laitoin ihan toiselle puolelle ton nuo sivurajoittimet, niin aika hyvin tulee keskelle. Hyvä homma. Polttoaine riitti tänne asti. Siinä olisi jollekin, kuka maalle haluaisi muuttaa, niin tilaisuus. Tossa olisi Harjun Helmi kioski ja kahvila myytävänä. Että Heikki käy tankkaamassa itteensä yhden munkin. En ole koko vuonna syönyt yhden ainoita munkkia ja ei aiemmin tullut viinereitäkään syötyä. Ei nyt mikään pakko olisi syö nytkään, mutta voisin syödä. Nämähän loppuu kaikki palvelut täältä pieniltä kyliltä, jos niitä ei käytä. Niin oikeastaan sen takia voisi käydä. Sen takia perustelen itselleni nyt, että miksi pitää käydä syömässä munkkia. Sinne meni vajaa 60 litraa, 58,36. Sehän muuntukin munkki aikaiseksi lounaksi. Kello on 10. Täällä olikin lounaspöytiä katettu. Nyt on maa täynnä ja en tiedä jaksaako mennä mehtään.
Ja siitähän ne vain yksi kerrallaan vähenee. Seuraava olisi tuolla jossain eessäpäin. Täällä tulikin semmonen probleema. Löyty. Vaihteeksi aika märkä paikka. Routaa ei oo kyllä yhtään. Täällä piti ottaa traktori pois ja ajella se tuolta mettiä pitkin tuonne toiselle puolelle. Nyt sitten olisi kokeiltava, että mitenkä ton tosta saa veettyä. Tonne päin ihan turha lähteä. Siellä on niin pehmeitä. Pehmeitä kyllä. Mutta kokeillaanhan temmuta tää nyt jotenkin tästä. Sen muuta niin pitää mättää tuo kuorma tyhjäksi. Kääntää käsiin tuo.
Joo, loppu tosta toista kamerasta akku. Ja kyllähän se sitä nousi. Tuo pyörähti vähän ympäri, onneksi siellä on nivelletty toi vetojutska. Ja muutama puu tipahti kyyhistä, itse asiassa vain yksi. Yksi puu piti kaataa tosta tieltä pois. Se nyt jouti siitä. Ei muuta kuin nyt temuamaan tuohon vetokolmioon takaisin. Noit rukkipiikit tosta. Eiköhän tämä tästä tälle päivälle ole. Rupeaa olla aika pehmeitä täällä. Pehmeitä ja sulaa. Onneksi tuolla takana ei ole enää oikeastaan mitään, mutta no tuo on yksi koivu, minkä just kaadoin, mutta sen saa tuosta raahattua tähän näin. Siinähän se olisi nyt takas paikallaan. Pikkasen kärsi vaurioita tuo kärri, että sieltä toi ton puolen tämä, onko se nyt karikka sitten. Sieltä taisi hitsaukset pettää, se taisi olla liian raju toi vääntö siinä. Otti sinne puuhun kiinni äsken, niin se varmaan väännätti tota laitaa, eikä itse asiassa tuo rakenne ei ole ihan optimaalinen tossa. Täytyy varmaan vähän hitsata vahviketta siihen vielä. Nyt kävi silleen, että tuli automaattipurkaminen tuohon kuormaan. Oli tommonen ojan ylitys ja siitähän se lasti jäi sitten siihen. No eipä haittaa mitään. Ei tarvii rikkoa lopullisesti tuon kärryä. Kärryä tosta nyt näkee paremmin tuon vaurionkin tosta. Koko tuo puoli on vähän antanut periksi tuolta pohjalta, mutta pitää siihen viritellä joku vahvikesydeemi. Eipä tätä alun perin ollutkaan tarkoitettu ihan tämmöiseen käyttöön tuota lavaa tuossa. Katsotaan, jos sitä pääsis vaikka kotijätteestä nyt. Joo, ei ihan putkeen mennyt tämän päivän urakat nyt. Taisi tulla enemmän tappioa kuin hyötyä. Kärri on rikki. Hitsaukset petti. Sitten mulla hävisi yksi tommonen vaijeri. Se on tippunut tuolta traktorista jonnekin tänne mettään. Ehkä se ajastaan löytyy jostain. Mitähän muut? Tuosta polttoainekanisterista hävisi öljykorkki. Et ne kolme juttua nyt ainakin, mitkä meni pieleen. Että muuten ihan hyvin päin meni. Olisi varmaan paras lopettaa. Tämä urakka tältä päivää tähän näin. Mennä tekee jotain hyödyllistä. No ja sitä päästiin kotiin. Ilman ainuttakaan puuta. Siinä on vähän sen vaurioita tossa. Tässä lelussa. Alunperin tää oli mönkijän perään juontokärry ja toi keltainen osa on tossa tommonen irtonainen lava. Minkä nyt ajattelin vaan lähinnä noin niinku ehkä enimmäkseen puutarha jätteen kulettamiseen ja johonkin risuajoon ja periaatteessa niinku pienien polttopuittakin kuormaamiseen. Se oli nyt tämmönen kokeilu. On sillä suuri osa niistä tuulen kaadoista nyt siinä yhdessä kasassa. Että ei tää nyt ihan pieleen mennyt tää päin. Mutta hitsaus hommia tässä nyt pääsee tuon kanssa. Tossa oli sen takia tommonen aika, ei oo mitään niinku varsinaisia tukia tossa, kun tässähän on pääty laidat tähän, tulee noihin klipseihin kiinni. Nyt mä ajattelin, että tonne pitää hitsata vähän vahvikerautaa ja siihen tekee semmoisen hammastuksen. Niin ei puut tipaa kyyistä ja se sitten tukee aika lailla rakennetta tuosta. Mut aion tehdä sen kyllä silleen, että ton
Tuon saa edelleen irti tuosta. Tuosta. Sitten toisekseen tuo alaputki, mikä tuolla on, niin se oli muistaakseni jotain ihan melko ohutta. Mitä nyt sattuu olemaan nurkissa jotain romuja? C-palkkia tai jotain semmoista, ei kovin paksua. Sen jo vähän tehessä arvasi, että ei välttämättä tule onnistumaan. Niin kuin ne nyt yleensäkään. Ja joskus jopa onnistuu. Mutta eiköhän tää ole tässä. Nähänpä taas jollain seuralla pätkällä, kun tulee uusia vastoinkäymisiä ynnä muut. Se on morjes.